Hei kaikki. Nyt mä yritän näyttää teille, että miten tehdään jouluisia pullia. Pullataikinaan sä tarvitset maitoa, hiivaa, suolaa, sokeria, kardemummaa, kananmunaa, vehnäjauhoja, voita tai margariinia. Et jos mä epäonnistun, niin se ei haittaa, koska sitten voi olla parodia. Sitten vähän suolaa. Sokeria. Lisää sokeria. Kardemummaa. Muna. Kaunis päivä tänään. Ups. Lisää jauhot vähitellen. Alusta taikina hyvin vaivaten. Lisää pehmeä rasva alustamisen loppupuolella. Anna taikina kuhota kaksinkertaiseksi. Pyörittele taikinasta pullia ja sitten pistät siihen pullan päälle piparin. Ja sitten sudit niihin kananmunaa päälle ja pistät raesokeria ja sitten pistät uuniin. Sitten tehdään toisia pullia. Vedät kaulimella pullataikinan ja piparitaikinan litteäksi ja sitten pistät ne päällekkäin näin ja rullaat ja leikkaat paloiksi. Ja pistä munaa päälle ja sokeria ja uuniin. Ja sitten kolmansia pullia. Pistä väliin sokeria ja kanelia. Rullaa, leikkaa paloiksi. Kirsikoita! Pistä päälle kirsikka. Paitsi ekaksi tietenkin olisi kannattanut sutia munalla, mutta... Niin, sudi munalla ekaksi. Sitten pistät kirsikan ja sokerin. Mä tein väärinpäin. Oh no! Kannattaa tehdä vähän pienempiä pullia, koska noita ei jaksa syödä. Hauskaa joulun odotusta! Minä olen munamies! Mä näytän teille tänään. Mä näytän teille tänään, että miten... Hei! Kardemumkaa. Kaunis päivä tänään.